Tänään me puhutaan tämmöisestä aiheesta, jonka idea me saatiin itse asiassa tuolta katsojilta just. Kiitos näistä ihanista aihe-ehdotuksista, mitä te olette laittanut. Elikkäs aiheena on lempipelit ja lempipelien top 3. Elikkä me ollaan varmaan pelattu ihan hitoksen kaikkia erilaisia pelejä, mutta nyt pitäisi valita 3 parasta. Mikä on semmonen... 3 parasta? Joo. Mikä on semmonen peli, joka sulla tulee ensimmäisenä mieleen, kun sä mietit, että mikä on sun lempipeli? Ehdoton ykkönen lempipeli. On kyllä vaikea, koska kuitenkin mä pelaan eniten Fortnitea tällä hetkellä, mutta sanoisinko mä sitä mun lempipeliksi? En välttämättä. Ja sitten mä rakastan Valheimia, mutta mä en ole pelannut sitä pitkään aikaan ja niin Ensinnäkin ehkä vaikein on just se, että pitää määritellä, että mikä on lempipeli. Lasketaanko se sellaiseksi, että joka kerta kun sä pelaisit sitä tai pelaat sitä, niin sä oot silleen, että jes, nyt on mahtavaa, nyt on hyvä että sä tiit tässä näin. Vai tarkoittaako se sitä, että sä pelaat sitä ihan koko ajan ja sä niinku oot silleen, tämä on parasta paskea tällä hetkellä niinku koko ajan vaan. Koska mun mielestä se ehkä mieluummin olisi sitä, että jos sä alat pelaa sitä, niin se ei tunnu semmoiselta pakkopullalta. Ja sit sä saatat jumiutua sen pelaamiseen pitkäksi aikaa. Tai sitten semmonen, että sä oot pelannut sen kerran läpi ja se oli ihan paras. Niin kuin, että sä... Niin. No siis, mulla on ehkä vähän noita kaikkia. Mulla on niinku top 3. Mä sanoisin, että Stray, se kissapeli, tiedätkö sen? Joo. Se oli mun mielestä, sehän on siis semmoinen, että sä pelaat sen kerran läpi ja se on tavallaan siinä. Niin mun mielestä se oli niin kuin aivan ihana ja täydellinen peli sillä lailla, että kissa niin kuin päähahmona ja kaikkea, ja sitten se oli jotenkin visuaalisesti tosi kaunis ja semmoinen kiva niin kuin koko se idea siinä ja tälleen, niin se oli ehkä semmoinen yksi mun lemppari. Kuinka pitkä se on se peli itsessä? Mitäköhän mä itse pelasin sitä? 4-6 tuntia ehkä. Ja ei se nyt niinku siinä kauhean kauan mennyt. Mä en muistaakseni katsonut sitä gameplaytä, koska mä ymmärsin kanssa, että se on semmoinen, että kun sä pelaat sen, niin sitten niinku, siinä ei... Siis minkälainen se on? Voitko kertoa vähän, minkälainen se on pelinä? Tai siis mitä siinä niinku tehdään ja silleen? No, sä oot kissahahmona siinä. Ja sitten... muistaakseni, siitä on jo jonkin aikaa, kun mä pelasin sen, mutta muistaakseni siinä on siis, sä eksyt sun niin kun, muista kissakavereista, ja sitten sun tehtävänä on, niin kun, tai se tarinan pointti on se, että sä loppujen lopuksi sitten jossain vaiheessa taas löydät ne sun kaverit, tai sen kissalauman. Ja niin, sit sä niin kun kuljet siellä semmosessa futuristisessa kaupungissa, keräämässä tietoa ja niin kun, että sä menet niin kun eteenpäin ja pääset eteenpäin siellä. Ja sitten siellä on jonkinnäköisiä pikkupulmapelejä tai niin kun just hankaloittamassa sitä eteenpäin pääsyä siinä ja semmoista. Okei. Eli semmoinen... Ja on toimintakohtauksia ja vähän jotain semmoista. Ja se ei vissi ole mikään vapaa-maailman, vaan semmoinen tietty niin kuin reitti, jota kuljetaan. Joo. Okei. Tietty reitti, joo. Joo. Tasohyppelyjuttu. Okei. Ja tää on niinku sun top 3 joku niistä. Niin. Mä en halua laittaa noita järjestykseen, niitä top 3. Ymmärrän. No jos mä sanon tässä vaiheessa, Mä sanoisin tässä vaiheessa, että... Tää on tosi vaikea, koska mä myös pelaan tosi erilaisia pelejä. Ne on ehkä sellaisia, että niitä ei voi koskaan päästä läpi tavallaan. Niin kuin, mä pelaan semmoisia pelejä. Niin kuin esimerkiksi The Sims-pelit, niin kuin koko pelisarja 1-4 on ihan parasta. Niin kuin mä rakastan niitä ihan yli kaiken. Niin se on siis pointti hallinnoida vaan semmoista hahmoa tai perhettä, jossa ne käy töissä ja siis semmoinen elämäsimulaattori. Jos joku tässä maailmassa ei tiedä, mikä Sims on, niin kuin semmoinen.
siis ohjataan tyyppiä, joka tekee asioita, oppii skillejä, erilaisia taitoja ja kaikkea tälleen. Niin siis mun mielestä mä en ole ikinä pelannut sitä sillä tavalla, että siinä olisi mitään niinkö tavallaan järkeä. Vaan mä oon vaan koittanut hankkia lisää resursseja, päivittää tavaroita, en ole kauheasti käyttänyt edes koodeja, vaan koitan niinku elää sillä Sims-hahmolla elämää ja sitten tienata enemmän ja tehdä iso sukupuu tai jotakin saa 1 000 000 vaimoa, en mä tiedä, joku tämmönen. Että siinä ei niinku silleen, niin. Se on vähän semmoinen, että sitä voi toki suorittaa. Siellä on kaikkia saavutuksia, mitä voi tehdä. Esimerkiksi UFOjen kanssa hankkia lapsia tai jotakin muuta vastaavaa. Että sitä voisi niinku silleen tavallaan grindatakin, että koittaa kauhean saavutus- tai suoritusperusteisesti tehdä. Mutta sitten sitä voi myös silleen aivottomasti, että no niin, nyt tehdään ruokaa ja tälleen siis elää vaan. Niin siksi mun mielestä se on ihan paras. Ja se on semmoinen peli, että jos mä sen aukasen, niin mä jään siihen totaalisesti koukkuun sillä tavalla, että seuraava viikko on sitä, että mä taistelen itteni kanssa, että mä en vaan koko ajan sitä pellaisi. Niin se myös tarkoittaa, että mä en hirveän usein sitä pelaa, koska se koukuttaa niin pahasti. Mutta niin, kyllä se on vuodesta toiseen semmoinen, että mä palaan siihen ihan todella ilolla. Ja suosittelen kyllä kaikille. Mutta en myöskään osaa laittaa sitä mihinkään tiettyyn kohtaan, että onko se paras kaikista peleistä ikinä koskaan, vai onko se vaan semmoinen top 3. Ehkä se olisi siellä joku. No entäs mikä toinen sulla? Toinen. No ehkä mä tähän väliin sanon sen Fortnitein, koska se on kuitenkin hyvä peli. Ja sitä tulee pelattua tosi paljon. Se on niinku semmoinen tavallaan, mä sanoisin, että arkipeli. Vähän niin kuin, että aina illan päätteeksi, niin kuin, jos ei ole muuta, niin sitten mä pelaan Fortnitea kavereiden kanssa. Niin se on semmoinen, niin kuin, joka on koko aika tavallaan tuossa messissä arjessa mukana. Mä tykkään siitä, kun siinä päivittyy niin kuin, asiat tosi nopeasti. Tälläkin hetkellä siihen tuli just uusi Battle Pass, uusi seasoni. Ja sitten siellä on niin monenmoista kaikenlaista ja sinne tulee koko aika lisää uutta juttua, että se ei koskaan niin kuin, lopu se kontentti siellä. Periaatteessa, kun siinähän on niitä tehtäviä, joita pitää suorittaa, että saa experience pointseja, siis XPtä, ja sitten tiettyjä tavaroita saa lisää. Aseet on koko ajan erilaisia seasonista toiseen. Että se tavallaan muuttuu. Joo. Ja mappi muuttuu. Ja sitten tulee koko ajan lisää uusia pelimuotojakin sinne. Että sekin on siinä tosi kiva. Ja niin kun pelaajat itse voi tehdä mappeja ja kaikkea semmoista. Että niin, se on mun mielestä tosi hyvä ja hieno peli. Vaikka sitä kuvitellaankin, että se on vaan pelkkää lasten peli. Mutta ei ole minun mielestä siis. Mä oon saanut kaikki mun kaverit pelaamaan Fortnitea, melkein kaikki, mutta siis suurimman osan on saanut ja ne on kaikki tykännyt siitä loppujen lopuksi, niin se on oikeasti aika hyvä peli. Joo, Fortniteissa on hyvä just se, että ne on myös tosi nopeita ne pelikerrat. Et periaatteessa sä voit pelata niinku vaikka 5 peliä ja sitten lopettaa ja smalttaa, mutta sitten niinku, että kun ne onko se nyt puoli tuntia niinku tyyli about se, jos pääsee kokonaan läpi? Vähän riippuu. Joo. About puoli tuntia, vähän alle ehkä. Et se on niinku aika nopea temposta ja sitten se on aika helppoa. Sitä pystyy tavallaan pelaamaan myös yksin, mutta pelaatko ikinä Forttia yksin? Tosi harvoin. Ainoastaan jos mä grindaan jotain questeja, niin silloin mä saatan mennä yksin pelaamaan, mutta tosi harvoin tulee pelattua sitä yksin. Joo, mutta periaatteessa sitä voisi pelata, mutta sitten se on toisaalta niin helppo, koska sen pelaaja on tosi paljon, niin periaatteessa sitten kaveri sinne pelikerralle on tosi helppo saada. Ja se onnistuu. Sitä pystyy pelaamaan jo niin kuin 2 ihan ok, vaikka onhan se vähän hankalampaa kuin 4. Mutta niin. Mun mielestä se on, siis siinä mielessä Fortti on kyllä tosi hyvä, että sä pystyt milloin tahansa olleen silleen, että hei, mennäänkö pelaa Forttia pari peliä tai siis silleen.
vähän aikaa olisi tässä näin ja rentoa juttua. Joo, ja sitten se on myöskin semmoista, että sun ei tarvii hirveästi miettiä niin kuin mitään, ja niin kuin siinäkin, kun sä pelaat sitä, niin sä unohdat hetkeksi sun niin kuin oikein elämän sillä lailla, että sun ei tarvii murehtia, mitä sulla on niin kuin päivän aikana tapahtunut, vaan sä keskityt siihen peliin itsessään. Ja koska toiset pelit saattaa olla niin hitaita, että sit sä niinku murehdit siellä taustalla silti niinku niitä omia juttuja, niin siinä ei ole semmoista, että sä voit laittaa aivot narikkaan niin sanotusti ja sitten keskittyä siihen pelaamiseen vaan, niin se on kiva rentoutumistapa. Jep. Joo. Okei, nyt mä huomaan sen, että nyt mulla on nämä 3-2 vaihtoehtoa. Siis 2, jotka mä voisin listata, niin nyt mua alkaa vähän kuumottaa. Koska valittanko mä oikein, jos mä sanon vaikka tässä vaiheessa, että Palia. Koska mäkin haluaisin sanoa Fortnitein, mutta sä sanoit sen jo, ja mä jaan sen kaikki fiilikset tästä, niin nythän me voidaan tehdä sellainen top 6 periaatteessa. niin, siis kun Palia. Se on semmoinen, miten sitä voisi kuvailla? Se on semmoinen multi-MMORPG. Onko se semmoinen? Ei se ehkä RPG ole. No, onhan se. Voi se myös olla, mutta se on ehkä MMO. MMO. Ja sitten MMO, mutta sitten siinä ei ole sellaista kauheata mitään yrkkiä vastaan taistelujuttua. Et se on semmoinen tosi konfy tehtävien tekemispeli. Ja sitten sä voit siinä sisustaa tosi nättejä asioita. Semmoinen tosi söpö ja kaikkea. Siis semmoinen, mitä mä olisin toivonut löytäväni silloin, kun mä olin teini. Yep. Koska kaikki pelit silloin, kun mä olin lapsi ja teini, niin oli semmoisia kauhean synkkiä jotenkin tappelupelejä tai taistelua. Siinä oli aina joku sotajuttu tai jotain vastaavaa, kauhean negatiivista. Niin tuo on tommonen pilvenhattara-peli paljon. Siellä saa porkkanoita farmata ja myyä. Niin, kun siis mun mielestä se on siinä mielessä tosi kiva peli, että kun siinä yhdistyy niin monta eri semmoista asiaa, niin kun esimerkiksi just farmaaminen niin kun, että sä niin kun hoidat puutarhaa ja kaikkea tällaista ja keräät resursseja ja kaikkea tommoista. Ja sitten craftaaminen ja sitten sisustaminen, niin sekin on vähän silleen, että tulee sieltä Simsin kautta, että jos tykkäät sisustaa, niin tykkäät paljasta myöskin sitten. Ja sitten siinä on se, että sä pääset seikkailemaan, tekemään niitä questeja. Siinä on oma main storinsa, mitä niin kun pitkin mennään, ja sitten siinä on sivuquesteja myöskin. Niin siellä on siis tosi paljon kaikkea. Sitten siellä on kyläläisiä, joiden kanssa sä pystyt rakentaa suhdetta. Niin, rakentaa suhteita. Totta. Erilaisia, ja siis siellä on aivan älyttömästi kaikkea. Ja sitten siellä on myöskin aina tapahtumia, on niin kuin jotain uuden vuoden tapahtumia, joulutapahtumia ja kaikkea tämmöistä, että siellä on koko aika myöskin jotain, mitä sä voit tehdä eteenpäin. Ja sitten se on tavallaan ajankohtainen myös silleen, että niinku joulu näkyy siinä pelissä. Kun meet sinne ja on jouluaika, niin siellä saattaa olla joku joulutapahtuma ja joulutavaroita ja ulkona saattaa olla lumikasoja. Tai siis silleen, että se muuttuu se maailma silleen vuoden aikojen perusteella kanssa, niin se on ihan hauska. Ja myöskin mikä parasta, niin sä voit pelata sitä sun kaverin kanssa. Eli te voitte mennä yhdessä kalastamaan sinne tai hakkaamaan puita tai jotain vastaavaa. Niin se on tosi kiva. Jep. Ja sitten kun siinä ei tarvitse stressata, ainakaan minä en ikinä stressaa, niin se on myös sellaista, että jos vaikka katsoo striimiä, niin siinä voi samalla käydä kalastamassa tai jotakin silleen, että se on semmoinen aivot narikkaan ja sitten voi hakata puuta ja sitten samalla kuunnella jotakin muuta. Siis. Jep. Niin. Joo. No, minkä sä nostasit seuraavaksi? Siis mä olisin itse sanonut kans ehkä yhdeksi lemppariksi paljon, mutta hyvä, että sä sanoit sen tossa, niin mun ei tarvitse sitä laittaa tähän mun listaan. Niin mä sanoisin nyt sitten tähän itselleen viimeiseksi Valheimin. Okei. Joo, koska vaikka mä en pelaa sitä aktiivisesti nytten kaiken aikaa, siis Valheimihan on tällainen
sä oot tällaisessa maailmassa, ja sä voit pelata sitä sun kavereitten kanssa, keräät resursseja, siis selviytymispeli, keräät resursseja, sit siinä on tällaiset pääbossit, mitä sä käyt tappamassa eri niin kun, alueilla, ja aina kun sä meet uudelle alueelle, niin sulla pitää olla tietyt niin kun, gearit ja sun muut, että sä pärjäät siellä, ja tälleen, että sä niin kun, kerät resursseja ja koitat pärjätä ja selviytyä eteenpäin, ja näin, niin ja sitten sä pystyt rakentaa siellä ja craftaa ja kaikkea ja näin ja pelaa kavereiden kanssa. Niin se on tosi, tosi comfy peli myös. Ja mä itse, kun mä aloitin sitä pelaamaan, mä uppouduin siihen aivan täysin. Ja siis mä rakastin jokaista sekuntia, kun mä upposin siihen niin syvästi. Ja siis siis hyvä, kun mulla on Steamissa on niin vuosikertaus jutut, niin siellä on sellainen helmikuun kohdalla on sellainen kunnon huippu, kun mä oon koko kuukauden pelannut yli 10 tuntia päivässä Valheimiin. Se oli aika hurjaa. Mutta sä taisit myös siinä Valheimissa, niinku, tykkäsitkö sä tyyli eniten siitä rakentamisesta siinäkin? Joo. Koska siis musta tuntuu, että sä aina niin oot siellä hinkkaamassa niitä rakennelmia ja kaikkea kuitenkin. Että sä et oo kuitenkaan se, joka menee ensimmäisenä sinne boss fightia kohti tai jotakin. Joo, ei. Mä rakastan sitä miten monipuoliset rakennusmahdollisuudet siinä on. Että se rakentaminen on siinä se myös juttu. Ja se myöskin se, miltä se peli näyttää. Vaikka se nyt ei ole mikään niin kuin maailman hienoin, mutta se on tarpeeksi hieno ja comfy ja siinä on tunnelmaa. Niin ja mielenkiintoisia kalusteita ja kaikkea semmoista. Ja tarpeeksi simppeli myöskin se rakennustyyli siinä, niin se jotenkin on tosi miellyttävä peli. Joo. Valheim on kyllä hyvä. Mä en ole hirveästi itse sitä en ole niin kuin, varsinkaan yksinään pelannut kauheasti, koska se grafiikka on vähän sellainen, tai se grafiikkatyyli, se on sellainen niin kuin, jotenkin ei ole niin paljon mun mieleen, mutta kuin joissakin muissa peleissä, mutta on se siis, sen pelattavuus on tosi kiva, kun siinä on se mäppikin, mitä saa tutkia ja etsiä kaikkia. Ja mä en ole edes käynyt kaikkialla, enkä ole tapellut kaikkia örkkejä vastaan siinä, mutta tykkään kyllä. Niin. Tykkään kyllä. Nyt pitäisi niinku viimeinen keksiä. Mulla on 3 peliä mun päässä ja mä en tiedä, mihin järjestykseen mä laittaisin ne, minkä mä niinku sanoisin seuraavaksi. Koska siis, ja eka peli oli Sims, joka oli semmoista vapaata, sitten Palia oli semmoista komfyä ja aivotonta. Ne on molemmat vähän semmoista komfyä ja aivotonta. Ja sitten voisin jakaa sen innostuksen sitä Fortista. Mä en tiedä. Kauhean vaikea. Kun mä haluaisin... mä sanon kaikki 3, mitkä mulla on mielessä. Joo. Civilization, eli se on semmonen vähän niinkö... Miten se sanoo? Se on semmoinen tosi paljon aivoja pitää käyttää siinä, mun mielestä. Se on semmoinen strategiapeli. Civilization, mä en muista mikä numero se on, mutta se on se uusin Civilization. Joku ehkä tietää, mitä mä tarkoitan. Sitten, ja se on semmoinen kilpailupeli. Siinä kilpaillaan siis niinku muita pelaajia taikka sitten tietokonetta vastaan. Mutta se on tosi hyvä. Ja siis jos mä senkin pelin käynnistän, niin mä oon ihan jumissa. Se on tosi kauan kestää ne pelisessiot ja on tosi hyviä ja mielenkiintoisia. Sitten toinen olisi Sea of Thieves, jota mä oon pelannut itse asiassa kaikista eniten mun peleistä Steamissa. En usko, että mikään muu peli olisi vieläkään ylittänyt sitä. Siis se on mun eniten pelattu peli. Ja Sea of Thievesissä on pointti siis olla piraatti, siis merirosvo, ja sitten sulla on oma laiva, jota pitää ohjata ympäri meren, ja sitten siellä pitää tehdä tehtäviä, kerätä aarteita ja myyä niitä aarteita, ja siitä saa edistystä. Ja sekin on semmoinen, että siinä tulee koko ajan lisää sisältöä. Okei, nyttemmin ehkä vähän vähemmän on tullut, mutta siinä on koko ajan niin kuin jotakin tekemistä. Sitä voi grindata vaikka kuinka paljon. Mutta siinä on ongelma se, että se on tosi hankala peli yksin pelata. Eli se vaatii melkeinpä, mä voisin sanoa, että se vaatii vähintään toisen ihmisen siihen kaveriksi koko ajan. Eli siis siitä syystä, että niitä laivoja on aika hankala itsekseen yksinään ohjata ja niinkö, jos tulee vaikka joku taistelu, niin sitten aika
jos joku hyökkää sun kimppuun, niin todennäköisesti se on menoa sitten. Ja sitten siinä on myös se, että jos sun laiva on vaikka täynnä aarteita, ja sitten sä uppaat, niin koko sun peliedistys menee kuin tuhkatuuleen. Siis tavallaan se on hauska, koska siinä on semmoinen riski, mutta toisaalta se, että alappa yksin pelaamaan 6 tuntia hordaat laivaa jotakin roinaa ja sitten uppoat. Joo. Kiitos vaan, ei mistään. Niin se on aika stressaava silleen. Ja sitten kun sen lisäksi, että siellä on niitä vihollisia, jotka on siis oikeita pelaajia, jotka voi hyökätä kimppuun, niin sen lisäksi myös sääolosuhteet voi vaikuttaa siihen, että sun laiva ottaa damagea ja siis... Niin se on silleen aika hankala yksinään. Niin nyt en ole pitkään aikaa sitä sitten pelannut, koska ei ole aikaa saatu silleen järjestettyä, että ehtis pelata sitä, koska myös Fortnite on semmoinen, jota on tosi nopea helposti saa pelattua, niin sitten tommosen pidemmän pelisession suunnitteleminen on vähän jäänyt Fortnitein takia vähemmälle. Mutta ehkä siihen palaa sitten uudestaan. Mutta sitten tämä 3. peli, mikä mulla oli mielessä, jossa tarvii myös aivoja käyttää ja vähän strategista sellaista tällaista, niin on nyt mun uusin lemppari on siis Baldur's Gate 3. Ja se tuli siis viime jouluna, sain joululahjaksi sen pelin ja me pelattiin sitten 3 yhdellä porukalla sitä. Ja siis mä en ole sitä yksinään mielestäni pelannut ollenkaan, vaan ainoastaan tällä peliporukalla. Mutta siis se on jotenkin älyttömän, siis onhan se ei ole yhtään niin konfy kuin Simsi tai Palia. Mutta se on jotenkin tosi mielenkiintoinen, koska mä rakastan sitä, että pelissä pystyy luuttaamaan kaikki. Siis että sä voit kerätä kaikki hemmetin lusikat ja kipot ja kupit ja kasvit ja kaikki. Ja sitten sulla on taskut ihan täynnä ihmeroinaa. Ja sitten ne voi myyä pois ja miksi myyt edes en tiedä. Mutta siis silleen, kun siellä saa siellä maailmassa seikkailla miten vaan ja tehdä mitä vaan. Ja sitten Baldur's Gateissa nyt tämmönen mulle erityisesti uusi tavallaan tuttavuus pelaamisessa on se, että siinä on vuoropohjainen taisteleminen. Joo. Elikkä mulla on aikaisemmin ollut pleikkarille Ni no Kuni semmoinen peli, joka oli vuoropohjainen semmoinen anime-tyylinen semmoinen söpö-peli, mutta mä en tykännyt yhtään sitä vuoropohjaisuudesta siinä pelissä. Mutta nyt tää Baldur's Gate on jotenkin mut saanut kiinnostua tästä vuoropohjaisuudesta ja mä oikeastaan tykkäänkin tosi paljon, että siinä on se vuoropohjaisuus ja että mä pystyn miettimään, että kannattaako mun nyt hiilata itseä vai ottaa hyökkäysjuttu vai lähteä karkuun. Kun taas se, että jos on niin kuin Fortniteissa, kun siinä ei ole vuoropohjaisuutta, vaan sun pitää tehdä se päätös heti, niin se on paljon semmoista intensiivisempää ja ehkä stressaavampaa ja silleen. Niin. Mutta, ja sitten kun siis Baldur's Gateissa ne päätökset, mitä sä teet tai mitä sä sanot, niin niillä on myös merkitystä. Niin se on myös siinä mielessä mielenkiintoista. Toki mulla on myös eka playthrough menossa siinä, ja se on aika pitkä peli, niin se on myös sen takia mielenkiintoinen. Mutta en mä tiedä. Se on jotenkin tosi semmoinen erilainen peli kuin mitä mä normaalisti pelaan. Ja tosi tommonen synkkä, kauhea, kun se on siis tosi synkkä ja siellä on suolenpätkiä ja kaikkia aivonpalasia. En mä tiedä, mutta siis jotenkin älyttömän hyvä. Suosittelen testaamaan sitä oikeasti, koska se, en mä tiedä, ehkä kun sitä saa itse rauhassa pelata, niin se voi olla hyvä. Siinäkin pitää sosiaalisoida niiden pelihahmojen kanssa myös. Eli periaatteessa siinä on semmoista suhteiden rakentamista, niin sekin on jännää ja näin. Joo. Baldur's Gate voisi olla. Ja sanoitko sä jo 3? Sanoit. Joo, sanoin. Eli ne oli Stray, Valheim, Fortnite. Joo. Joo. Ja mulla oli äsken vielä joku yksi, siis en mä tiedä, 3, jos mun pitää ne 3 valita, niin mä sanon sitten sen Siemsin, Palian ja sitten se Baldur's Gate. Okei, joo. Ne vois se on aika hyvä. Aika hyvä lista. Ja musta on kiva myöskin, että tähän listaan tuli myös muutama ilmanen peli. Eli Fortnitehan on ilmanen, Palia on ilmanen ja nykyään Sims 4 on myös ilmanen. Joo. Että kaikki ei ole maksullisia pelejä.
Ja Simsistä, siis se on mun... voin laittaa Simsin mun ykkössuosikkiksi, koska se on siinä on niin paljon. Sä pystyt modaamaan sitä tosi paljon. Toki varmaan muitakin pelejä voi, mutta sitä voi pelata silleen tavoitteellisesti. Voi myös huijata, voi laittaa modeja, siis silleen, että se on niin hyvä, että ja sitten kun niitä hahmojakin tappaa ja aiheuttaa semmoista draamaa sinne, niin Jep. Se on vaan tosi hyvä. Me ollaan välillä tehty sillä lailla, että Ellu pelaa Simsia ja striimaa sitä mulle, ja sitten mä vaan katon, kun se pelaa Simsia. Niin kuin ihan kahdestaan vaan hengataan tälleen. Ja se on ollut aika tosi kiva ja mielenkiintoista niin kuin vaan katsoa, että no niin, mitä se nyt tekee noille hahmoille ja tälleen. Että sitäkin periaatteessa voi pelata tavallaan tälleen kaverin kanssa. Että... Se olisi kyllä ihan mahtavaa, jos Simsiin tulisi sellainen ominaisuus, että pääsee vaikka käymään toisen luona jotenkin. Niin. Että se olisi MMO. Jep, sitä 5 odotellessa, jos siinä olisi sellainen ominaisuus. Joo. No, sitten nyt uusimpana, mä en tiedä siis tykkäänkö mä sitä pelistä, mutta mä ostin Steamin syysalesta semmoisen pelin kuin Psychonauts 2. Okay. Ja siis se on täysin yksin peli ja täysin semmoinen tarinapohjainen tai tarinavetoinen tämmöinen. Ilmeisesti semiputkessa liikutaan siinä. Mä sanon aina putkessa liikkumispeli verrattuna vapaan maailman peli. Niin. Mutta mä en ole ihan varma. Mä oon siis pelannut yli tutorialin vasta siitä. Mutta siis se tarina, kun siinä on siis, se kertoo siis mielenterveydestä jollakin tavalla. Siis silleen niin kuin, tai ollaan ihmisen mielessä. Siinä on esimerkiksi sellaisia jotakin laukkuja, jotka on semmosia niin kuin pakattuja mikähän se oli, joku mindbag, joku semmonen niinku, mä en ole hirveästi sitä pelannut ja mä en nyt muista näitä termejä, mutta ihan älyttömän mielenkiintoinen peli. Ja mä luultavasti pelaan sitä jossain vaiheessa striimissä, aloitan alusta, kunhan mä vaan osaan pelata sitä, mutta se on myös tosi erilainen peli, mitä mä normaalisti pelaan niin huvin vuoksi. Ehkä lapsena tuli pelattua jotenkin Spyroa ja semmoista. Mutta niin kuin siis se jotenkin se maailma, kun se liittyy mielen asioihin ja kaikkeen, ja sitten siinä on se joku tarina siinä taustalla, niin se vaikuttaa ja kuulostaa, ja tähän mennessä tutorialin jälkeen on erittäin mielenkiintoinen konseptina se koko peli. Niin. Mutta tutorialia pelatessa en ollut kauhean hyvää, kun siis mulla on ongelma se, että mä pelaan just jotakin simulaatiopelejä, niin sit mä en ole tämmöisissä oikeissa peleissä kauhean hyvää. Kun mä en osaa niin kuin toimintapeleissä vai? Niin, okei, se on ehkä oikein sana. Niin. Joo. Kun siinä pitää osata painaa tiettyjä nappeja tiettyyn aikaan, että tapahtuu jotakin, joka niin kuin, näin, niin se on, mä en ole ikinä ollut niissä kauhean hyvä. Mutta siihenkin oppii. Ja niin kuin, aina se vaatii sen totuttelun. Joo. Niin kuin kaikki pelit. Niin. Joo, mullakin on siis miljoona hyvää peliä mielessä, mitä haluaisin tähän luetella, mutta sitten se niinku kestäisi ikuisuuden tää. Name droppa yksi, joka sulla siis, eniten mielessä. Ihan vaan tuli jostakin takavasemmalta mieleen Little Nightmaresit. Mm-hmm. Vaikka vihaan kauhupelejä, siis vihaan tosi paljon kauhupelejä, koska mä säikyn tosi helposti ja siis mä en siedä kauhua silleen niin kuin. Niin mä silti tykkään Little Nightmaresista, koska se on jotenkin vähän mystinen, sitten siinä on kiva pikku hahmo ja sitten se, niin kun, se miten se on tehty ja se visuaalisuus ja kaikki siinä, niin se on jotenkin tosi miellyttävää, vaikka se on tosi ällöttävää ja inhottavaa ja kuumottavaakin siellä, mutta se on jotenkin tosi kiva peli myöskin. Ja niin. Joo, se on semmoinen yksi suositus. Onko se tasohyppely? Joo. Joo, okei. Mä oon ehkä enemmän semmoinen tasohyppelijä. Okei. Mä tykkään tasohyppelypeleistä, vaikka en ole mitenkään hyvä niissä, mutta tykkään niistä silti. Joo. Sellainen pikku tasohyppelypulma juttu.
se on niinku meikä homma. Joo, sä oot kyllä pelannut aika paljon. Tulee heti mieleen se nuuskamuikkuspelikin, minkä sä pelasit niinku välittömästi, kun se tuli. Ja kaikki. Joo. Sitten tuli mieleen myös tämmönen kuin Bramble, The Mountain King, tai joku tämmönen. Se on vähän tosi samantyylinen kuin Little Nightmares, mutta tarina ja se visuaalinen maailma on ihan erilainen. Mutta se oli niin kuin tosi samantyylinen, niin sitäkin niin kuin tykkäsin kovasti pelaa. Ja sekin oli vähän sellainen kauhutyylinen. Ahaa, eli silti kauhu, vaikka niinku et tykkää. Joo, semmoinen pikkukauhu, kunhan ei ole mitään niin kuin, että jatkuvaa säikyttelyä. Joo. Niin sit se on ok. Joo. Tähän voidaan katsoa, tää voisi olla semmoinen sarja, semmoinen Tilt-TV-tyylinen tämä meidän keskustelu. Puhutaan vähän hyvin peleistä. Esitellään. Joo. Okei. No ehkä nuo pitää jättää. Me voitaisiin puhua näköjään näistä niinku vaikka kuinka paljon ja name-droppailla vaikka mitä. Mullakin tulee mieleen vaan koko ajan lisää pelejä, mitä mä oon pelannut ja mitä mä pelaan silloin, kun mä en oo tavallaan online vaikka striimissä tai silleen. Niin ehkä me voidaan pitää välillä semmonen, että mitä me ollaan viime aikoina pelailtu. Joo. Semmoinen pikku pätkä aina päivittelyä siitä. Joo, tuo voisi olla hyvä. Ja jos on jotain suosituksia, niin sitten kerrotaan niistä. Ja näin. Joo, peliuutiset. Kuukauden pelisuositukset. Mutta en tiedä, aloitanko, tai siis, niin, mä pelaan ehkä aika harvoin mitään uusia pelejä loppujen lopuksi, että ei pysty ehkä kerran kuukaudessa tekemään, vaan se menee sitten ehkä kerran vuoteen, kerran puoleen vuoteen, en tiedä. Niin. Aina kun on alennukset. Mä siis aina Steam-alennuksista ostan jotakin hauskoja pikkupelejä. Nyttenkin mä ostin syysalennuksesta 4 peliä tähän mennessä. Ja mä en tiedä, onko se syysale vielä voimassa. Mä en ole ihan varma. En uskalla mennä kattoo, etten ostaa sieltä taas jotakin. Mutta niistä peleistä mä oon jo pelannut 2, eli niin ihan hyvä suoritusratiinkin kyllä tähän mennessä. Joo. Mutta tää oli tällä kertaa. Ja Vähän positiivisempi tai tämmönen kivempi aihe kuin viimeiset edelliset podcastit. Joo. Me laitetaan Steam-linkit kaikkiin näihin peleihin, mitä name-dropattiin, niin tonne alas. Että sieltä pääsee tyypit kattoo, jos kiinnostaa, kuulosti mielenkiintoiselta eikä tunne vielä peliä, niin laitetaan. Heippa! Hei hei!